Hei! Hyvää aamua. Joo, kello on tasan 9 aamulla. Sanotaan, että tämä ei ole riippumattomille internet-sisällön tuottajille se kaikkein tuottelijan aika yleensä, mutta muuten olisi taas mennyt useampi viikko ennen kuin saadaan jaksoa ulos, niin kokeillaan. Kyllä. Aika epätoivosta, mutta onpahan kuitenkin. Peli näkyy ruudulla. Se on ensimmäinen Commander Keen, joka on siis id Softwarein peli. Niin kuin tällä hetkellä ruudusta näkyykin aika hyvin. Commander Keen Invasion of the Vorticons. Asiahan ei tähän liity, mutta myös täysin, että parkkiaika rupesi juoksemaan ja mulla ei ole parkkimaksu päällä. No niin, se on tietysti. Kannattaa huolehtia siitäkin. Meillä on nyt jonkinlainen ID Software maraton. Siitä saatte syyttää tai kiittää proffaa. Se ehdotti viimeksi Wolfensteinia, nyt se ehdotti Commander Keenia. Ja koska mä en ole koskaan pelannut Commander Keenia, niin proffa pelaa heti, kun se saa parkkimaksun hoidettua. Vahvista tiedot. No niin. Myöskin tällä kertaa käydään myöskin pitkään unohtuneita ja viivästyneitä palautteita, mitä on ollut. Mutta kylläkin täytyy käydä tuolla mun parvisängyllä tai hakemassa tietokone, että se oikeasti onnistuu. Mutta sä tiedät jotain Commander Keenistä, puhu. No, mä tiedän, että tää on tämmönen lillapukunen mies, tai oikeastaan poika, joka on varsin hauska ajanviete. Mä muistan, joskus pentuna tuli tätä hakattua ja todennäköisesti tässä nyt vähän mietittiin, että se on yksi Commander Keen vaan, mitä mä oon hakannut, ja se todennäköisesti on se kolmonen. Keen Dreams, joka on aika erilainen kuin nää. Joo. Mut siis tämähän on ihan. Olisiko, etten taas puhu väärin, niin puhun silti. Tää taitaa olla peräti ensimmäinen scrollaava. Joo. Tasohyppely PC:llä. Jos ei ensimmäinen, niin ainakin ensimmäisiä, koska tästä tosiaan tää oli niin kuin mullistava peli just sen rullaavan tasohyppely. Joo, ja siis jälleen kerran on hyötyä siitä, että mä oon lukenut sen kirjan, joka käsittelee ID Softwarea. Niin joo. Niin kun pystyy viimeksi puhumaan siitä teknologiasta, niin nimenomaan John Carmack, tämä ID Softwarein tämä teknologiatyyppi, joka tällä hetkellä itse asiassa työskentelee Oculus Riftille. Ajaa. Joo, se lähti ID:stä pari vuotta sitten ja siirtyi Oculus Riftiin. Niin se kehitti tämän teknologian, jonka avulla saatiin, kun siis ajateltiin, että ei ole mahdollista PC:llä tehdä scrollaavaa tasohyppelyä, että sun täytyy mennä ruutu kerrallaan. Että ei yksinkertaisesti riitä puhti koneessa, koska tää on niin pikselipohjasta tää grafiikan luonti, mutta sitten taas esimerkiksi Nessissä, kun sä pystyt pyörittämään sitä enemmän niin kuin sprite-tasolla, eli elementtitasolla, niin siksi sä pystyt rullaamaan sitä. Joo. Ja se, mitä Karma keksi, oli se, että hei, eihän sun tarvii rullata koko tasoa. Sun tarvii rullata vaan sitä, mikä näkyy ruudulla. Niin. Yhtäkkiä puhti riittikin oikein hyvin. Ja siitä innostuneena sitten ajattelin, että hehän epätekevätkin kloonin, tai siis tekevät portin Super Mario, olikohan se kolmosesta. Aha. Tähän aikaan. Ja ajattelin, että myy sen Nintendolle. Ja ne teki demon, missä oli eka taso. Ja lähetti sen Nintendolle, ja Nintendo oli sitä mieltä, että joo, että ihan hieno teknologiademo. Mutta ei me olla kiinnostuneita PC-markkinoista millään tasolla. No sitten nää rupes kehittelemään omaa peliä, josta tuli Commander Keen. Meillä oli tähän aikaan diili Softdiskin kanssa, että
ne tekee niille pelejä. Mutta mitä kävi? Nää sitten rupesikin käyttää vaan softdiskin koneita ja resursseja ja päätti, että näitä tätä peliä kyllä niille anneta, vaan ne myi tämän Apogeelle ja niistä tuli fantastisen rikkaita. Joka sitten aiheutti tietysti softdiskin puolella aika paljon kränää ja harmistusta, ja niillä oli sitten diili, että ID Software teki samaan aikaan sitten, ne teki kaikkia paskoja pelejä softdiskille ja sitten ne teki Apogeelle kaikkia hyviä pelejä. Just. Reilu peli. Kyllä. Mut siis niillä olikin softdiskin kanssa, se oli sinänsä paska diili, että ne oli niinku, softdisk oli semmonen firma, että se oli niinku tilauspohjainen. Joo. Palvelu. Maksat kuukausimaksua, niin joka kuussa sä saat disketin, jossa on kaikenlaista kivaa. Joo. Ja niitä oli sitten erilaisia tilauspaketteja, että oli niin kuin oli pelejä ja oli apuohjelmia ja oli toimisto-ohjelmia ja muita, ja joka kuussa sitten tulee uusia pelejä, niin siinä mielessä jo ne teki paskoja pelejä niille, mutta ne teki senkin takia, niillä ei ollut yhtään aikaa tehdä niitä. Joo. Et niiden piti tehdä peli kuussa. Joo. No, siihen ei hirveästi ollut sitä aika. Niin, no siis olihan pelikehitys tietysti nopeampaa tähän aikaan, mutta siltikin. Ja varmasti pelikehitys ei siinä vaiheessa, niin kuin sä sanoit, että se on nopeampaa, niin se ei ollut ihan siinä tasossa, mitä se on nykyään, että niin kuin pelit on paljon isompi bisnes ja niin kuin paljon enemmän aikaa vielä kuin elokuva. Joo, ja tosiaan siinä on tavallaan, että tällaisia budjetteja saa edes kulumaan tällaiseen, mitä sä kulutat tollaisiin. Sen takia nykyisin monet indie-pelit on hyvin tämän tyyppisiä. Mut tosiaan, tässä ehkä huomaa ohjattavuudessa ja kontrolleissa, että tää on tosiaan ihan ensimmäisiä PC-tasohyppelyitä. Puhupa siitä. Että... Joo, eli kontrollilla hyppää, altilla ei tee mitään. Ei kun ampuu! Se ottaa sen hyppykepin, jota mulla ei vielä oo. Joo. Ja sitten, että sä pystyt ampuun, niin sä painat kontrolli ja alttiin samaan aikaan. Ja sitten hyppy toimii sillä, että sä, mitä kauemmin sä painat sitä, niin sitä kovempaa se hyppää. Joo, se on ihan kiva. Mutta se tosiaan hetken aikaa vei tottuu siihen, että se aina pysähtyy tohon. Joo. Niin kun, että silloin kun se lähtee hyppää. Vauhdin on toi auta, koska se pysähtyy heti, kun sä rupeat ponnistaa. Joo, se on aika jännä. Mä en ole vielä hahmottanut, mikä näiden vihreiden avaruusolioiden idea on, kun ne ei tapa mua. Kyllähän ne tappoi sut. No ne tappoi joo, häiritsemällä mua. Niin. Kai se sitten on vaan se. Se on se idea. Se on se idea. Nyt mulla on hukassa se yksi avain, joka mulla on. Mä löysin jo kerran, mutta mä kuolin. Mut joo, näitä on 8 osaa. Ja enemmän tai vähemmän friikeillä tarinoilla. Kun mä lähdin niitä tarinoita miettimään, niin vasta selvisi kolmasessa, että on tosiaan poika, tää ei ole mikään aikuinen mies. Vaan tää on pikkupentu, joka aina vaan lähtee pelastamaan maailmaa tai vastaavaa, ainakin ulkoavaruuteen. Kolmosessa tosiaan se on omissa unimaailmoissa ja lähtee siellä surffailemaan ja seikkailemaan. Ja siis nämä osat on taas hankalia siinä mielessä, että nämä on Sharevare-pelejä Apogee-tyyliin. Eli tämä ekakin on 3 osaa. Joista eka osa on ilmainen, me pelataan tätä Sharevare-osiota. Ja sitten 2 ja 3 on sitten maksullisia. Joo. Sitten taas hetkonen. Niin, joo. Eli siis episodeja on periaatteessa 8, mutta näitä pelejä 8. Joo, ei nyt niin montaa. Kyllä näitä kohtuu montaa. Nämä myöskin tähän aikaan ne palkkas Tom Hallin tekemään grafiikoita. Ja silloin oli semmonen, että joo, hyvä saada duunia. Näiden kaikkien siis unelma oli se, että pitää pystyä saamaan pitää pystyä saamaan palkkaa siitä, että tekee pelejä. Joo.
Joten se oli silleen, että joo, mutta se ei tykännyt yhtään sitä, että nämä on tällaisia niinku tosi niinku söpöjä, tällaisia lapsenomaisia nämä grafiikat. Se oli sanonut tähän jotain ihan muuta ja se ehkä kertoo mitä, minkä takia sitten, muun muassa se ehkä kertoo siitä, minkä takia ID Software myöhemmin sitten teki vähän toisenlaista. Joo. Sisältöä. Tää... Doomin kanssa sillä kulma oli oikein kiva. Joo, ja siis tää ja tää verrattuna sitten Doomiin ja Wolfensteiniin, niin ollaan ihan eri maailmassa sit, ihan niinku todella. Kyllä. Mutta tää on vissi ollut varsin merkittävä niille, koska monessa pelissä ne aina lainailee tätä Commander Keeniä ja oliko se nyt Doomissa vai Wolfensteinissa löytyy joltain tasolta tämän kypärä ja, joo. Ja kaikkea muuta hämärää. Ja mainitaan Commander Keen ja kaikkea tällaista, että se vierailee vaikka missä storissa. Joo, kyllä ne tykkää muutenkin, nehän on hyviä viittaamaan menneisyyteensä, kyllä. ID Software, nykyäänhän ID Softwareissa ei ole enää ketään näiltä ajoilta. Ah joo. Se on ihan eri firma. Tai ne on periaatteessa sama firma, mutta ei näistä ole enää... Ketä? Niin, American McGee taisi olla eka, joka lähti, sit lähti John Romero, joka suunnitteli näitä tasoja. John Carmack taisi olla siinä pisimpään. Taisi kyllästyä siinä vaiheessa, kun... Mikä se oli se näiden viimeisin, se iso... first person peli? Se oli se... Mä näen sen kansitaiteen mun... Minkä näköinen kansitaite? Se oli semmonen post-apokalyptinen first person peli. Mäpä käyn hukemassa mun tietokoneen, niin mä voin myöskin lukea noi palautteet samalla. Olisiko Rage? Niin, se just. Mä pelasin sitä, mä rikkasin sen. Se oli aika hauska. Joo, mut se ei myynyt kauhean hyvin ja sitten se teknologiset uudistukset, mitä Carmack siihen keksi, niin ne ei ollut niin kauhean ihmeellisen hienosti arvostettuja. Okei. Okay. Hei, mä saatan jopa päästä tän läpi. Kyllä se sanoo ennen kuin oot siellä. Joo, se on hauska näissä näissä retropeleissä, niin se, että nämä on niinku tuhottoman vaikeita. Tää nyt ei oo niinku ainakaan tähän mennessä vielä ollut hirveän vaikea, vaikka mä oon kuollut vaikka kuin monesti. Mutta niinku ylipäätään niinku mitä uudempia pelejä, sitä helpompi niinku yleiskatsaukselta on. Niin, no, riippuu pelistä. Riippuu pelistä. Yksi asia, mitä tähän aikaan ei oikein tunnettu, niin oli vaikeustason valinta. Joo, ei. Se oli pakko tehdä suoraan niin vaikeaksi, että myös niin kuin kovimmatkin pelaajat löytää siitä jotain haastetta. Joo, ja siis mä oon kuullut siitä paljon teorioita. Yksi oli se, että pelit oli aika kalliita. Kohderyhmä kuitenkin on lapset ja nuoret, joilla ei ole kauheasti rahaa. Niin, että ne saa rahalleensa vastinetta. Niin, että siinä on oikeasti pelattavaa sitten. Nythän oli se... Seurasit se sitä... mikä se peli oli? The Order 1840 jotain. En mä sitä niinku hirveästi seurannut, että mitä sen taustalla on. En mäkään sitä tiedä, mutta se on saanut kauheasti kritiikkiä siitä, että se on kauhean lyhyt. Okei, mä fiilistelin sitä silloin, kun se oli silloin kun nämä konsolit julkaistiin ja julkaistiin mitä pelejä tulee millekin konsolille, niin silloin mä sitä seurasin, mutta sit kun mä totesin, että ei Pleikka 4 kiinnosta, niin sit mä lopetin kokonaan sen seuraamisen. Joo, se on siis sitä pidetään semmosena hienona teknologiademona. Mut se on, ihmiset kritisoi siitä, että siinä on alle 5 tuntia se läpipeluaika. Tämä kyllä kuulostaa tutulta, että saatoin mä sen jostain. Joo, mikä sinänsä on niin kun, mähän on tainnut tässäkin, tai ainakin sinun, kun me tehtiin tätä vielä podcastina, niin niin se tulee sit ovesta läpi sitten. Yeah. Niin. Joo!
Se oli siinä. Ei, oli vielä yksi. Sä olet siis tietysti voinut ampuakin sitä. No se oli. Nyt se oli siinä. Nyt se oli siinä. Mä en ole ihan varma, olisiko sun tarkoitus käydä jollain toisella tasolla hakemassa se hyppykeppi ennen kuin sä tuut tähän tasoon. Niin joo. Mä oon vaan hakannut näitä lineaarisesti järjestyksessä. Niin se on... Veikkaan, että on tää... Ei, mut kaikki ei pysty. Idea. Kaikki ei pysty tota... Ei, mut sä et kattonut yhtään, että onko siellä muita tasoja. En kattonut kyllä. Enkä mäkään siis tiedä, saattaa olla, et ei ole. Ja mä siis, se miksi mä menin niitä lineaarisesti, niin johtui siitä, että eka mappia mä en pystynyt skippaamaan. Se mun oli, tää on pakko käydä eka. Mm. Niin mä sitten ajattelin, että mennään nyt sitten näin järjestyksessä. Yksi osuma tappaa. Joo, se on. Se on näissä. Mä tota... Innostuin tota... Ne ei sisällöllisesti anna paljon mitään muuta kuin tarinallisesti noi Bondipelit. James Bondit. Niin tota... Mä innostuin niitä mätkimään, koska mun kaikkein suurin tota... Yksi niinku suurimmista peleistä, joka on niinku mulle pelihistoriassa niin tota, tuottanut mielihyvää, niin on GoldenEye. Nintendo 64:lla. Ja se tota... Se on kyllä niin kova peli, että huhhuh. Niin tota... Mä oon ruvennut niitä mätkiä nyt ja... Mä... Sinkään nyt kattoo, että... Onks ai niin joo. No onhan täällä. Hetkinen, käviks mä? Mennään tänne. Jee! Yeah! Hyppykeppi! No niin. Mennäs. Joo. Mitäs täällä? Niin, niin tota... Sitä tuli hakattua niinku urakalla. Niin, nyt mä innostuin sit käymään näitä muita Bondi-pelejä läpi, niin... Jonkun vanhan... Olisiko se mikä se oli? Firefly tai joku vastaava, niin tota... Ei! Niin, mulla on sit tosiaan se hyppykeppi. Ei noin ku... Noniin. Mut ei tää poppaa yhtään sen korkeamman. Ja sitä pohjassa sitä nappia. Ei se siltikään. Ja sitten kontrolli. Ajaa eteenpäin. No, whatever. Niin tota... mut tää hyppää pidemmällä. Mun ei tarvii hyppää tulee. Aha, nyt se jäi jumiin. Noni. Niin tota... Se oli aika villi. Siinä ei tota... Kun näissä uusissa peleissä usein, niin joko heltit palaantuu, tai sitten ne vaan vähenee, mut joku niin kun briefaa sulle siitä, että sä alat olla huonossa kunnossa. Niin siinä oli semmonen helttibaari, joka niin kun väheni, kyllä, mut se ei vaikuttanut sun pelaamiseen mitenkään se, että sulla oli vähemmän helttiä. Sit kun se vikapalkki hävisi vaan, niin sä kuolit. Joka tota, niinku kumminkin jo Nintendo 8-bittisessä, niin siinä jos se heltit vähenee, niin ensin se pienenet ja sitten loppujen lopuksi sä kuolet. Ja se vaikeutuu jo, se että kun sä vähän pienenet, niin se vaikeutuu se pelin pelaaminenkin huomattavasti. Niin siinä mä tajusin vasta jossain vaiheessa tosiaan, että se helttibaari niinku vähenee, niin sit se vaan hävisi siitä. No mut sehän riippuu pelistä, suurin osa peleistä on sellaisia, että niissä on vaan se lineaarinen healthibaari ja sitten sä oot ihan kuosissa ja sitten vaan kuolet. No mut Wolfensteinissakin oli tota, kyllähän se sun tota faces niin alkaa verestä ja tämmöstä, niin, joku briefaa sulle siitä, että nyt alat olla huonossa hapessa. Joo. Siinä ei niinku mitään, ei mitään, ja sit sä vaan tajusit, että näyttö muuttuu veriseksi ja se on siinä. Tuossa oli muuten... Myöskin, kun siis monet näistä, jotka vihaa näitä uusia FPS-pelejä, niin on sitä, että kun niissä palautuu heltit, kuinka epärealistista ja kauheata se on. Niin musta oli ihan hyvä yksi tota, joka tekee pelivideoita nettiin, niin se teki ihan tämmösen editoriaalivideon, jossa se siis käsittelee vaan
aiheita, niin se puhuu sitä niin, että joo, koska se, että sä kävelet jonkun ensiapupakin yli, niin palauttaa sun voimat, on tosi realistista. Kyllä. Et monet noista on, ja sama, se itse asiassa sama tyyppi puhuu esimerkiksi siitä The Orderin kohdalla, että joo, että se on aika lyhyt, mutta tarviiko pelien aina olla niin saakelin pitkiä, että jos miettii esimerkiksi Portalia. Portalhan sai kehuja just siitä, että se malttoi olla just sen mittainen kuin se oli. Yeah. Yksi asia, mistä Portal 2 kritisoitiin, joskaan mä en sitä välttämättä kritisoisi siitä, on se, että se oli pidempi, mutta sekin oli 5 tuntia. Enääkään ei tappaa mua. Joo. Se kakkonen. Niin. Kuinka pitkä se sitten se ykkönen on? Se on 2 tuntia. Joo. Mut sehän tehtiinkin alun perin, että se on siinä Orange Boxissa niin. Vaan vähän sellainen niinku... Oli just sanomassa, että sehän tuli niinku kaupan päällisenä periaatteessa. Et melkeinpä. Kyllähän sitä myytiin sitten erikseenkin, mutta okay. Se oli vasta myöhemmin ja sitten ei koskaan niinku 50, vaan joo. Se oli... 20 oli se. Niin mun mielestä siinä ei silloin ole mitään niinku valittamisen aihetta siitä. Ei, ja sitähän kehuttiin, että niinku ties tasan mitä tää on ja tää tekee sen ja sitten se loppuu. Joo. Portal 2, mä kyllä tykkään Portal 2:stakin kovin paljon. Että... Ainakin musiikista. Mä en edes muista sen musiikkia. Tai sit ykkösen musiikista. Niin sen paremmin on osa. Kyllä sä ainakin podcastissa oot niitä musiikkeja soitellut. Niin, sitä loppubiisiä mä oon... Ei se oo podsafe-musa. No, ei se oo sua estänyt sitä. En mä oo sitä kyllä mun mielestä soittanut. Aijaa. Mä oon soittanut sen yhden portalaiheisen remix-kappaleen kyllä. Joo. Miks sä et käy sitä yhtä helppoa tasoa tossa välissä? Sä meet aina noihin niinku isoihin... isoihin niin kuin hankaliin tasoihin. Niin. No, mä kuolen joka tapauksessa, niin käydään nyt näitä läpi. No joo, tää nyt ei oo niitä, mutta sä skippasit kokonaan se yhden normaali taso. Mutta... Mites tästä? Sä et oo koskaan tätä aikaisemmin pelannut. Mä en oo pelannut näitä. Meillä oli tää mun ala-asteella, siellä oli pari tietokonetta ja sit meillä oli silleen, että perjantain 2 viimeistä tuntia oli sellaisia NS-vapaa-tunteja, että sit sai katsoa leffaa tai pelata tietokonepelejä. Meillä oli siellä Amiga. Amiga kyllä täytyy sanoa, että pesi ihan täysin PC-pelit siihen aikaan. Mikä siinä oli, että nois konsoleissa niin riitti siihen aikaan niinku puhti paljon isompaa. No sen takia, koska ne oli suunniteltu, niinku niissä riitti puhti pelaamiseen, mutta eihän Amiga ole konsoli. Nyt se on tietokone. Niin. Tai siis kun se on tietokone, niin minkä takia sitten ei muissa tietokoneissa? Sen takia, koska siinä oli panostettu grafiikka ja äänipiireihin. Siinä oli erilliset grafiikka ja äänipiirit. Joo. Näissä IBM yhteen sopivissa PC:ssä on kaikki laitetaan samaan. Ja nyt toi taso, mikä on tossa. Joo, mä otan vaan nyt tän. Ai niin, jos oli tuolla. Se hyppypeli. Mä vieläkään tiedän, mitä hyötyy tästä. Kyllä se aika olennainen on ainakin pelin maineen. Joo. Tuntien. Mut siis niinku mä huomaan, että se hyppykäppi hyppää yhtä korkealle kuin tää normi. Ja joo, mä en koskaan siinä vaiheessa, kun mä näitä pelailin, niin mä en tietänyt oikeastaan semmosen olemassaolosta kuin internet tai oikeastaan se, mitä mä tiesin, niin en mä siellä oikeastaan koskaan käynyt, en mä edes tiennyt, mitä sieltä etsiä. Mä voin sanoa, että silloin kun mä oon meitä pelannut ala-asteen aikoina, niin silloin ei mitään internettiä ollutkaan. Tai no siis periaatteessa oli jotain sen tapasta, mutta ei tämmöstä yleistä internettiä, jota me tunnistetaan. Olihan näitä kaikenlaisia verkkopalveluita, onhan niitä ollut 60-luvulta asti, mutta...
Mistä sä sitten näitä pelejä hankit? En mä niitä hankkinut mistä. Joo. No siis oli mullakin tietokone, mutta niitä kopioitiin kavereilta disketeille. Kyllä. Disketit aina hajos matkalla kotiin. Mutta siis, niin, no, joo, kyllä mäkin muistan, että mä kavereilta niitä hankin, mutta jostainhan nekin on hankittu. No ne on tullut niiden kavereilta. Niin. Silloin ei kauheasti tekijänoikeuksista välitetty. Joo, ei, ja niinku, ei mikään kieltänyt niitä. Se oli joka miehen oikeus. Niin, no ei se oikeesti No ei peleissä, mutta ainakin niinku, omaan käyttöön sai ihan vapaasti. No ei, periaatteessa ei olisi saanut, mutta eikö ketään kiinnostanut. Aina. Ei tietenkään saanut. Yhtään sen enempää kuin nykyisinkin. Huhuhu, mä pääsin sillä. Yes! Nyt on hyvä fiilis. Joo, mä pentuna vaan tiesin tän pelin niinku kutsumanimeltä. En mä tiennyt mikä tän pelin oikein nimi. Ja sullekin kun mä puhuin tästä pelistä, niin kun mä tarjoisin jotain geeniä C:llä. Ja mulla on lapsuudesta muistikuva, että tää oli geeni. Hetki meni, että löydettiin yhteinen kieli. Mulla on tosiaan muistikuva, että olisiko siinä kolmosessa ollut sitten noit ihan pelimusiikit. Koska mulla on jotenkin muistikuva, että tässä olisi ollut musiikit mukana. Löydäksä mistään tietoa siitä? Ai sori. Niin, että mun mielestä tässä, niinku, mulla on muistikuvat, kun mä oon pelannut pentuna tätä, niin että tässä oli musiikit, että se on varmaan siinä kolmosessa sit ollut. Niin. Siinä kolmosessa oli jo, siinä oli ihan äänikorttitukikin. Okei. Okay. On ihan PC-speaker-meininki. Mutta mä en kuulu äsken sen takia, että mä katsoin näitä kommentteja. Me ollaan saatu YouTubeen aika paljon kommentteja. Aha. Me voitais käydä niitä joskus läpi. Joo. Niin kuin vaikka nyt. No niin. Joskin, haluatko, sä sanoit, että sä tutkit näitä tarinoita ja ne oli hauskan happoa. Kerti, joo. Mikä tämän pelin, tämän ensimmäisen tarinan? Nyt mä en nyt osaa yksilöidä, että mikä, olisiko tässä ollut niinku, että no jotain, johonkin tää lähti jotain, oliko se kakkosessa vai tässä lähti hakemaan jotain avaruusaluksen osia? No ei se ole kauhean happoa. Ei tässä, mutta siis niinku, se vaan, tässä ei koska, se oli hyvä kun nää lähti, tää lähti aina jonnekin ulkoavaruuteen hakea jotain osia tai pelastaa jotain maailmaa, mutta niinku missään vaiheessa ei puhuttu, että niinku hetkinen, miten tää meni sinne ja vastaavaa, ja sit kolmosesta käykin ilmi, että tää on vaan joku pikku poika, joka jossain niinku, että ei tässä niinku kerrota yhtään mitään, että niinku, että millä tää tosiaan on niinku matkaa sinne, onks tää jollain teleportilla vai mikä. Ja en mä ainakaan osais avaruuteen lentää. Kyllä mä osaan. The Atrila on kovin innokas kommentoija ollut meidän videoissa. Kerro ihminen. Hän kommentoi tohon, pelattiin aikaisemminkin Apogea-tasohyppelyä, joskin musta se on parempi kuin tämä, me pelattiin Crystal Cavesia. The Atrila kommentoi, että mun mielestä näissä Apogee-peleissä ei ole niin hyvät kontrollit, mitä NES-peleissä, muutenkin hitaampi meininki. Mä oon ihan tyytyväinen hitaammasta meiningistä. No siis täytyy sanoa, että tässä ei ole kauhean hyvät kontrollit. Ei, mutta itse asiassa mä oon omaksunut nämä kontrollit aika hyvin. Mitä tulee hitauteen ja nopeuteen, no se riippuu hyvin paljon pelistä, että jos vertaa vaikkapa sitten Earthworm Jimmyin tai etenkin Jack Rabbitiin, niin vitsi, se oli mulle kova peli.
Se on niin nopea, että mä en pysty pelaamaan sitä. Joo. Se on vähän, siinä on, se on niin kuin Sonic vastaava, niin se Sonicissa on vähän sama, että se on niin nopea, että en mä näe mitä on tulossa tai tapahtumassa. Joo, vitsi, mä dikkasin kyllä. Mä tänä aamuna vai eilen illalla mietin just Jack Rabbitia, että sitä olisi kova pelata. Me pelattiin sitä kavereiden kanssa aina kaksin pelillä. Joo, täytyy pelata sitä joskus. Sä oot pelannut sitä kumminkin. Joskus, siis vähän. En pahemmin. Crystal Chaos oli se mun tasohyppely suosikin. Joo. Myöskin Gatrilla oli kirjoittanut Crystal Cavesin, että graafisesti ja muutenkin niin tulee mieleen Duke Nukumi ja muut Apogee-pelit, mutta johtui siitä, että se oli Apogee-peli. Joo. Vetsius kirjoitti samoin jakson, että kaikkia kommentteja ei luettu tai sitten kommentoi liian myöhään. Luetaan se ensimmäinen. Sitten se kommentoi jo siihen meidän ensimmäiseen, että hyvää shittiä, kyllä tämä kiinnostaa sekä videona että podcastina. Joskus voisi testata vaikka Farming Simulatoria. Oh. Vetsius saa ostaa meille Farming Simulatoria, jos se haluaa, että me pelataan sitä. Ei, sitä vuohisimulaattoria meidän on pakko kyllä pelata. Sä saat ostaa meille vuohisimulaattori, jos sä haluat testata sitä, koska mä en siitä osta. Joo. Mitäköhän se PClle maksaa? Sehän on muuttunut ihan tosi paljon nyt. No nyt se tulee noille Microsoftin konsoleille. Joo, ja siis sehän ei ole enää se sama peli kuin alun perin. Nyt se on RPG. Aha! Vai niin? Mutta joo, voi Farming Simulatoria testata, mutta mä sitten maksa. No katsotaan, jos siitä löytyisi joku demo. Vetsius kirjoittaa siihen Crystal Cavesin. Suosittelen ehdottomasti tuota Far Cry 3 Blood Dragonia. Parhaita ja mielenkiintoisimpia pelejä aikoihin, jos tippaakaan tykkää 80-luvun meiningistä. Myös itse emopeli Far Cry 3 on mainio ja tarinaltaankin yllättävän hyvä, ainakin eräiden hahmojensa puolesta. No sulla on se. Se Blood Dragoni, sulla on. Mulla on Blood Dragon, joo. Mä oon pelannut sitä vähän matkaa. No kauhean pitkälle päässyt, kun mä en oo nyt ehtinyt pahemmin pelaamaan. Mä teen koko ajan iltavuoroa töissä, miksi näitäkin videoita tulee harvemmin ja minkä takia me tehdään tätä 9:30 aamulla. Joo. Että me ylipäätään saadaan video tehtyä, niin ei oo noin ehtinyt kauheasti pelata, mutta kyllä se siinä on tykit musat. Jumaliste, joo. Siinä on tykit musat. Kyllä. Hei, no. Hetkinen. Joo, jatkava. Kysyin siinä, kun mä tein yksin sen pienen videon, missä mä näytin on Eurotrack Simulatorin oikeilla grafiikoilla. Joo. Niin siinä mä kysyin, että ostiko ihmiset mitään Steamin aleista ja odottaako mitään pelejä. Ja Patrick Selin kirjoitti, että tulevista peleistä on seurantalistoilla on erityisesti Life is Strange joskus 2005 ja Apotheon tammikuun 2015. Niin, joskus 2005, kun 2015. Joo, mä rupesin kuuntelemaan, hetkinen. Life is Strange vaikuttaa kiinnostavalta. Se on semmonen niinku... Se on semmonen vähän... Uudemman Telltale Gamesin tyyppinen tämmönen interaktiivinen draama. Siitä on 2 episodia julkaistu. Se vaikuttaa kiinnostavalta. Mä varmaan hommaan sen sitten, kun se on kaikki 5 episodia, aina saa kerralla johonkin sopuhintaan. Kerrohan, jos olet pelaillut näitä ensimmäisiä, että onko toiminut. Apotheonista mä en oo koskaan kuullutkaan. Katsotaan, mikä se on. Kuole!
Ei se kuole! Au! Mä en nyt viiti. Tämä Apotheon on tämmönen... Action Role Playing Platformer. Näyttää perustuvan graafisesti tällaisiin kreikkalaisiin maalauksiin, mikä näyttää itse asiassa varsin jännältä, mutta en usko, että minua on niin kauheasti kiinnostunut. Tässä onks tää ton... vaikuttaa hyvin samantyyppiseltä kuin... Ei oo sama kehittäjä. Mietin, että se olisi samaa lajia kuin noin... Oliko sillä jotain kuvaa siellä? Joo. Tota... samantyyppistä kuin oli toi esimerkiksi... Mä oon niin huono muistaa nimiä. Yritäpä. En yritä. Hei, mitä? Aha. Kun ei se ollut sama firma kuitenkaan. Ai ja Alien Trap, niillä on... Nexuits on niiden. Wow. Nexuits on kova peli. Eikö se ollut se Linuxilla toimiva niinku... Linuxilla ja OS10 ja kaikilla mahdollisilla. Niin, no joo. Linuxilla sen takia, että silloin ei paljon muita ollutkaan vastaavia. Siis no OS10. Häh? OS10 mä sitä pelasin. No mut joka tapauksessa semmonen areenapeli. Joo. Miks mä en nyt? Quake-tyylinen. Joo, se pohjautui Quakein pelimoottoriin. Joo. Se on joku kuoka jotain, mulla on se kyllä tuolla. No niin! No niin. Se oli tuolla, jos sä pompit vielä hyppynapilla sen lisäksi. No niin. Aha, tuolla onkin tuo aukko. Ehkä se nyt pääsee vähän pidemmälle. Joo. No niin! Oho. Joo, muut kaikki ihan ajatus. Jatka vaan. Mistä sä olit puhumassa? Joo, Apotheonista se on se kuoka jotain, se tulee mieleen, mutta kun mä sillä oli semmonen hankala nimi, niin ei niitä voi muistaa. Mulla on se kyllä Steam-kirjastossa, mutta ei oo nyt Steamia tässä. Ja Patrick Selin sanoi, että Steamin alesta tuli ostettua noin 10 kappaletta pelejä Walking Dead, Shelter, Child of Light. Mäkin hommasin sen Walking Dead episodi 2, mutta ei mulla ollut aikaa pelata sitä. Noniin. Se on semmonen, että mä haluan oikeesti niinku keskittyä siihen, koska se eka oli ainakin niin tykki, ettei mitään rajaa. Sitten pelattiin Wolfensteinia. Niin Joonas Huhtala kirjoittaa, kun mä rupesin pelaamaan Wolfensteinia ja se meni paljon paremmin, niin se kirjoittaa, että proffan puolustukseksi pitää sen verran sanoa, että Pii pelasi helpommalla vaikeusasteella. Mut pidin siitä, että ohjelmassa kerrottiin pelin taustoista. Mielenkiintoista kuunneltavaa. Joo. Mikä vaikeusaste? Mä pelasin helpommalla tasolla ja mä itse olin jo unohtanut sen siinä vaiheessa, mutta se on ihan totta. Mä ihan tarkoituksella otin sen helpoimman vaikeustason. Mä en miettinyt ollenkaan tuolla. Mut sä pelasit toisiksi helpommalla, että en mä nyt pelannut niin paljon helpommalla. Tai niin kauhean paljon helpommalla. Näin! Teatrilla kirjoittaa, että asiaa. Kyllä meillä on asiaakin joskus. Ja Haagl kirjoittaa, että ihmisiltä tuppaa usein unohtumaan Catacomb 3D, joka julkaistiin jo ennen Wolfensteinia. Ja se on totta, mä puhuin tossa, että toi oli ensimmäinen tommonen IDn 3D-peli, niin joo, siinä oli Catacomb 3D ja sit oli se joku toinenkin, joka oli aikaisemmin. Ne tosiaan tuppaa unohtumaan, koska mä itekin unohdin. Ne oli enemmänkin teknologiademoja. Ekassa ei ollut ollenkaan seinätekstuureja. Toisessa oli jo seinätekstuurit, mutta siinä ei ollut paljon peliä.
ne oli vähän niinku kokeiluja, että ne saa teknologian kanssa. Ne oli myöskin softdisk-pelejä. Ja sitten tota noin, hyvä peli meni. Niin, taas Apogeen kautta. Katsotaan, mikä se oli se toinen. Hover Tank 3D oli se, missä ei ollut ollenkaan edes tekstuuria. Hover Tank? Joo. Okay. Sitten Vetsius kirjoittaa pientä korjausta. Ultima Underworldit ei olleet vuoropohjaisia. Harmi, että puolet jaksosta meni hukkaan ongelmien takia. En tiedä, menikö se hukkaan, mutta siinä oli... Joo, se oli vähän karua kuunneltavaa. Mitäs meillä tapahtui siihen? No kun se kaatui se tota, toi DOS-boksi, niin siinä oli puolet jaksosta oli silleen, että me tultiin vaan toisesta kanavasta ja tota noin sit se loppui kesken sehän nauhoitus. Niin oliko se edellinen kerta? Joo. Ja. Ja joo, se on ihan tota Ultima Underworldit ei olleet vuoropohjaisia, pahoittelut. Siitä mulla oli väärä käsitys asiasta ja siis ne Ultima Underworldit ihan suoraan inspiroi John Carmackin tekemään tai kehittämään sen Doomin pelimoottorin, joka toimi kyllä, siis se oli paljon edistyneempi siinä mielessä, että se pystyy pyörittämään sitä koko ruudulla sitä kuvaa ja paljon paremmalla frame rateillä. Joo. Että kyllä se oli niin kuin oikeastikin aika paljon edistyneempi. Ja siinä ne oli. Sitten joku kysyy, että meikkaanko mä, koska mä käytän kynsilakkaa. Ei, mä käytän vaan kynsilakkaa. Ja kasvorasvaa. Kosteusvaihdetta. Meikkaat sä? Joo. Ainakaan tunnusta. No ei, en meikkaa. Nyt mä oon hakannut sitä Wolfensteinin New Orderi. Joo. Mä sanoin, että mä odotan, että mä voin ostaa sen tota joko Xboxille tai niin oikeastaan vaan sille, koska mun tietokone ei ihan siihen kyllä kykene mahdollisesti. Ainakaan haluamallani grafiikan tasolla. No joo, siinä on se. Joskin, täytyy sanoa, että noin edellisen sukupolven konsoligrafiikat on välillä kyllä niin pöyristyttävän karseat mielinkiä, että... Mut niin siis se on mulla, mä lainasin sen kaverilta tolleen Leikka kolmoselle. Pelaa sitä hetken aikaa, kunnes mä tajusin, että ei tätä pysty pelaamaan tällaiseen. No, sit mä tein löydön. Mä oon ollut tuolla Facebookissa semmoinen kuin konsolit ja pelit retro, niin siellä siellä välillä nyt sivutetaan muutakin kuin retroilua. Niin siellä joku kommentoi, että hei, että cdo.comin on tullut tämmönen niinku hiiripeliohjain konsolille, Pleikka 3. Siis se on, se ei oo uutta, että semmonen hiiriohjain on, mutta okay. Niitä on ollut siis oikeastaan Pleikka 3:n aika aluista asti, mutta ne on maksanut sitten jotain 70 ja tämmöstä. Se oli 10. Ja mä olin sillä, että mitä vitsiä, että mä oon aina nähnyt ne jotain 70 luokassa, että niinku sen takia mä en oo koskaan semmoista hommannut. Niin toi oli 10 vaan. No minähän ostin sen saman tien. Kunnes mä ajattelin, että pitäisikö ostaa 2 ja sit vaikka myydä se toinen. Mutta mä tosiaan ostin sen yhden ja sit menin katselemaan sitä keskustelua sen jälkeen, niin se joku kommentoi, että hetkinen, voiko joku linkata se tänne, kun en mä löydä sitä. Se oli hävinnyt sieltä katalogista. Oho. Se oli, niinku, mä kerkesin ostaa sen ja joku muu kerkesi ostaa sen, mutta niinku, sit se vaan hävisi sieltä. Ja siis onko sulla se? Mulla on se nyt. Okei, toimiksi? Se toimii. Siinä on vähän totuttelu. Mutta... Miten siinä on totuttelu? No siis kato, kun se on...
No ensinnäkin... No. Se on... Siinä on hiiri, jossa on nää X-t ja neliöt ja tämmöset. Niin joo, tietysti. Ne on siinä hiiren kyljessä. Okei, okay, no joo. Se ensinnäkin, että mä en osaa oikein hirveästi käyttää muuta kuin 3 nappia hiiressä, eli 2 päänappia ja sitten se rulanappi. Mm. No, ne on siinä kyljessä. Se tuottaa hiukan ongelmia. Ja sitten sit toisessa kädessä sulla on ihan normi se duasokki. Tai se tattiohjaaja. Ah, okei, okay, joo. Sekään ei ole ongelma sinänsä. Mutta sit siinä on taas huomattavasti paljon niin kuin nappeja, koska peliohjelmassa kumminkin on pääsääntöisesti 2 takanappia ja sitten ne neliönapit, sit vielä ne tatit ja ne tatit vielä, niissä vielä se painonappi. Niin, jotta ne kaikki saatiin sitten siihen hiiriohjaimeen ja siihen toiseen niin kuin tattiohjaajan sauvaan, niin siinä on aika paljon nappeja. Ja sit siinä pitää niinku totutella sitten, että hetkinen, mistä napista tehtiin mitäkin. Ja niitä pystyy, siinä sanottiin, että ne on täysin muokattavissa. Ja voit jokaiseen peliin, vaikka siinä pelissä välttämättä itsessään ei olisi niitä, sitä valinnanvapautta siitä, että niinku, mistä tehdään mitäkin. Ja sä pystyt sen modaamaan. Että sitä pystyy ihan ohjelmoimaan ja sitä päivitetään siihen, voi ajaa uutta softaa siihen ohjaimeen. Mutta mä en löytänyt, siinä vaan sanotaan, että joo, nettisivulta pystytään ja firmistä sinne sisään uudempaa ja tällä. En mä koskaan löytänyt mitään paikkaa, mistä sen voisi tehdä. Okei, harmi, että sä et ostanut 2, koska mä olisin kyllä ostanut sen pois sulta. Joo, no siis mä olisin, jos se olisi ollut siellä vielä saatavilla, niin mä olisin kyllä ostanut toisen. Joo. Heti, mutta... Koska toi kuulostaa melkein siltä, että hei, mäkin saattaisin voida jo pelata tuollaisella systeemillä. Ja itse asiassa nyt selvisi myös, että niitä saa halvemmalla kuin, niin kuin 70, koska se peliohjain olisi ollut sitten, olisiko se ollut 39€. Okei. Okay. Siis sen oikea hinta. Joo. Mutta jos mä löydän jostain semmoisen käytettynä, niitä on meidän porukka on myynyt niitä 10 käytettynä. Okei. Okay. Niin mä ilmoitan tai poimin sulle semmoisen. Joo. Mä oon miettinyt sitä, että mulla siis ne suuremmissa konsolipeleissä on myös ongelmana se, että niissä on ohjaimissa on liikaa nappeja. Mm. Mut sit se on ollut sinänsä outoa tää kaksijakoisuus siitä, että toisaalta mä sitten on kritisoinut konsoleita pelattavuudeltaan sen takia, että niissä ei ole tarpeeksi nappeja, jos vertaa noihin näppäimistöön. Ja mä oon miettinyt, että mikä tässä on, niin kuin, että miten voi samaan aikaan olla liikaa nappeja ja liian vähän nappeja. Mm. Niin okei, osa on tottumusta, ihan varmasti, että mä oon tottunut. Vitsikö mä en pääse pois täältä? Mä oon tottunut näppäimistöön, niin mulla on niin kuin lihasmuistissa, että mistä suunnilleen mennään. Onko sun se hyppykeppi? Vielä sillä. Sä pystyt siitä alemmalta tasolta jo hyppäämään siihen ylös. Totta. Sen hyppykepin kanssa. Haha! Taas maailma pelastuu. Mut sitten... Mä mietin, että yksi iso ero siihen on se, että... Näppäimistö on sulla kuitenkin, jos ei näkökentässä, niin kuitenkin silleen, että sä voit hyvin nopeasti vilkaisemalla... Sä näet sen kuvion, mutta ohjainta, kun sä pidät kädessä, niin ethän sä näe mitään siinä. Mm. Ja se siinä hiirinäppäin... Tai että... hiirinäppäin... Sydämi, mikä liian, niin siinä oli vaikeet, koska sä et muistanut oikein missä kohdassa napit on, niin sit tuli välillä katsella niitä. Joo. Niin ja se on, se on mulla kaikkien ohjaimien kanssa, koska mä en oo tottunut käyttää ohjaimia. Paitsi Guitar Hero-ohjaimia. Mä jopa käynnistin mun Xbox 360 pitkästä aikaa, koska mun teki mieli pelata vähän Guitar Heroa. Joo. Siinä on muuten, siinä ohjaimessa on vielä niinku herkkyys niinku ihan manuaalisena säätönä. Ja no siis mä itse asiassa unohdin mainita sulle, mutta mullakin on tässä uusi hiiri. Aha. Mulla on Blackstorm-hiiri
koska on Blackstorm tietokone, se oli halpa se hiiri. Okay. Mut sekin, siinä on kans pohjassa noin herkkyyssäädöt ja tota, se on siis, mulla oli aikaisemmin, niin kuin ehkä muistatkin, niin mulla oli siinä semmonen läppärin langaton hiiri, ja mulla meinas koko ajan palaa sen kanssa käännyt, kun se on niin pieni ja sen loppuu patterit ja kaikkea muuta, ja mä olin soutanut ja veivannut, että pitäisi varmaan joskus ostaa siihen hiiriä. Sitten mä olin kerran vaan verkkokaupassa ja mä olin itse asiassa hakemassa tätä laitetta, mitä sä ihmettelit, että mikä toi on. Ja. Niin tota, siellä oli sitten tarjous toi. Ensin mä ajattelin, että kun siinä oli semmoinen luotallinen niitä, että en mä jumalista rupee niinku sikaa säkissä ostamaan, että tota, jos ei ole kokeillut, niin en mä halua niinku, jos ei sovikaan käteen, niin en mä halua maksaa siitä 40. Joo. Niin, sitten mä pyörin siellä, ja päätin, että mä en osta sitä, mä pyörin siellä ihan piruutta, ja kokeilin vaan niinku, siellä kun on aika paljon hiiriä, niin mä vaan kokeilin, että mitkä olis käteen sopivia. Niin mä löysin yhden, joka maksoi jotain 150, totesin, että en todellakaan. Siis kyllähän pelihiirestä voi maksaa vaikka kuinka paljon. Joo. Ja mutta sitten mä... Ja tota... Miks mä pääsin sisään? Tota... Sit mulla osui käteen, että hei, tämähän tuntuu tosi kivalta. Ja sit mä katsoin, mikä tää on. Ja se oli justiinsa se tarjouksessa ollut Blackstormi. Niin sit mä olin, että on okei, hyvä on. 40 maksan. No, mitä se oli normaalisti? Joo, olisiko se ollut 70? Se on vähän siemanen alennus. Joo, ja se on langallinen hiiri, mä tykkään siitä. No siis mä otin kans, ostin langallisen hiiden, niin tota, kun se oli tota, tarjouksessa ja se oli nimenomaan pelihiiri. Niin tota, mut se on vähän, mä tappelen sen johdon kanssa, kun se on aina vähän tiellä. Mä oon pujottanut sen tuolta silleen, että se ei tuu tielle. Kyllä siinä oli vähän totuttelua sen takia, että kun oli tottunut sellaiseen tosi pienen ja tosi kevyen hiireen, ja tuossa on vähän painoa ja kokoa, niin tota... Siinä ei kumminkaan tota, pysty tota, tai siis niinku luoda lisää painoa siihen. Ja... Ei, se on niin. Se ei ole niin kallis. No siellä on pohjassa ne kytkimet, joilla voi tota noin säätää sitä herkkyyttä. Joo. Mutta siinä se, ja sit siinä on kyljessä ne eteen ja takaisinpäin napit, joihin mä en oo, niitä mä en aina muista, niin mä selailissa klikkailin niitä, niin joskus vähän mihin sattuu selaushistoriassa. Mutta joo, on ollut tyytyväinen, että hankin vihdoin ihan asiallisen hiiren. Ai! Tsaap. Nyt mun menee huomattavasti paremmin. Tota... Mistäköhän... Mut niin, siinä hiiressä on se yksi ongelma. Että tota... Toi... Siinä on aika iso se liikerata. Eli vaikka siinä on niinku herkkyyttä antaa, niin silti se tota, niinku tarvii aika ison sen liikeradan. Ja tota, mun hiirimatto on liian pieni siihen. Ai joo. Mä edin ostaa semmosen oikein mega hiirimato. Ja tota... No mut mehän nyt ei maksa mitään. No ei niin, mutta kun siis jotenkin musta tuntuu siltä, kun... Ei kyllä nyt mitään, mutta siis... Mut niinku... Mitättömiä määriä. Mut kumminkin niinku 2-30 siitä lätystä. No ei. Tässä on parilla eurolla. No riippuu vähän mimmosen. Joo. Tota, meinaan, siis mä haluisin, että se on pehmeä. Koska tota... No, se on mukavan tuntunen. Ja sitten, että se ei saa liikkua. Pitää olla... Mulla ei ollut hiirimattoa sen jälkeen, kun tota, hankkiuduttiin eroon niistä pallohiiristä. Joo, no... No... En mä tiedä, mut mun optiset ei kyllä tykkää mun
pöytämateriaalista. Okei. Huomaat tommonen kaiutin. Mun... No joo, tää on tumma, mutta kun mulla on vaalea pöytä, niin se ei tykkää. Haluatko Tesmaa? Mitä? Haluatko sä tulla pelaa? Ei pelaa vaan. Okei. Mä pelaan sitten seuraavana kerralla. Katsotaan nyt, että... Mulla on tosiaan iltavuoro Hamaan tulevaisuuteen, että meidän ehkä täytyy tehdä tällaisia aamuäänityksiä muitakin, jos sulla kestää kantti. Joo, kyllä mä pystyn. Ainut vaan, että mä tosiaan heräsin 6:00 jo tänne, niin mua vähän... Miksi sä heräsin niin aikaisin? No mä heitin vaimon tonne töihin, niin varttiin vailla 8:00, niin tonne... No niin. Tai 7:30 Konalaan, niin oli vähän mä heräsin sitä, kun sä tulit. Nyt proffa kirjoittaa tekstiviestiä, sen takia peli muuttui staattiseksi. Se ei jumahtanut se. Joo, ei leikannut kiinni. Vitsi, mulla oikeasti pyörii seuraavan pari päivää nää pelin nää äänet. Mut hei niin, siis joo, kyllä mä tykkään retropeleistä, eihän me muuten tätä tehtäiskään. Tai ainakaan niinku, mä en välttämättä ois tässä. Joo, me pelattu uudempiakin pelejä, mutta niistä tulee niin saakelin isoja niistä tiedostoista. Joo, mut siis niinku... Ja kyllä me tehdään vastaisuudessakin, mutta se vaatii aina sen ylimääräisen askeleen, että täytyy välikoodata nää, että nää kun me tehdään retropeleistä, niin noi menee pakkaamattomana videona tonne YouTube. Joo, se oli siis kyllä... Ui! Näin! Nauratti, kun otettiin se Euro Truck Simulator, niin joo. Se eka video, niin Mitä se oli, 60 gigaa? Ei, se oli jotain 40. Ai, se vaivaset 40? Joo, kato, kun me otettiin se sillä puolella resolla. Otetteko me alussa jo puolella? Joo, nimenomaan sillä alussa, kun mulla oli se vanha tietokone, niin eihän se jaksanut edes ottaa täydellä. Okei. Mut sit se oli se Trackmania, oli se, mistä tulikin äkkiseltään 130. Ai niin, se oli se? Joo, no mä muistin pelin väärin. Joo. Mut se oli ihan jäätävä. Oliko se 120 gigaa? Se oli 130 risat, muistaakseni. Että no, ei riittänyt ihan se mun 64 gigan tikku. Joo. Sit sä käsittelit sen video uusiksi, että se mahtu. Joo, eihän se ihan hirveän hyvältä näyttänyt, mutta siitä tuli 4 gigaa sit tiedostosta sen jälkeen. Niin huomattavasti niinku, toimivampi koko. Joo, kyllä se on silleen niinku kivempi uploadata. Vaikka meillä onkin töissä nopea upstream-kaista, niin olisi silti vähän silleen, että... Joo, uskon. Siellä on giga upstreamiäkin, niin kyllä siinä silti menee 160 tai 130 gigaa, jos rupeaisi turvun. Itse asiassa en mä edes halunnut yrittää sitä, koska se on niin paljon sitä mahista, että vaikka mä olisin saanut sen siirrettyä, niin siinä on niin paljon mahdollisuuksia, että se menee pieleen. Ja sit siinä kuitenkin menisi varmaan koko päivä. Joo. No, mikäs tässä? Vitsi, mulla tuli taas oikos. Niin, niistä peleistä, niin Mä tein nyt pikkasen hankintoja. Mä hankin Pleikka 2 ja Xbox Originalia. Sitten Ne on halpoja. Just niitä puhuttiin siitä, että... Kun... Täällä siis itse asiassa vois muutenkin... puhua siitä, että siis... Retropelaaminen on nyt muotia. Joten Jenkeissäkin ne hinnat on noussut.
mutta täällä se on jotain ihan järjetöntä se, mitä noista konsoleista ja peleistä pyydetään. Että siinä ei ole niinku, saisi oikeasti olla niinku sellainen ylempi keskiluokkainen työ, että siinä olisi mitään järkeä. Niin kuin edes lähtee ja sitäkin, kun ne on vanhoja, proffa kirjoittaa taas viestiä. Ei jumahtanut. Pitäisi olla sille ylempää keskiluokkaa, että se edes kannattaa, niin kuin, että se edes harrastuksena olisi niin kuin, järjellinen. Niin tullut jotenkin sellainen, että joo, ei. Et musta olisi hauska, että olisi enemmänkin noita vanhoja konsoleita. Ja siis mullahan on Super Nintendo tuolla, mutta ne pelit on niin kalliita, niin ei sille viite edes hommata mitään pelejä. Joo, ei tosiaan. Siis jokainen... kerro, mitä sulla kävi sen Nessin kanssa. Koska se musta kuvastaa siitä, kuinka järjettömäksi tää on mennyt. Joo, no siis mä sain lahjaksi tai työpalkaksi whatever, niin 8-bittisen ja siis Nessin. Mulla ei ollut siinä mitään, ei ohjaimia, ei johtoja, ei pelejä, niin... Ja sä et tiennyt edes, että toimiiko se? Niin, mä en tiennyt, että toimiiko se edes. Niin, siitä maksettiin... Niin mä ehdotin sulle, että kyllä mä ne varmaan ne johdot jostain löydän. Että mä voin tarjota vitosen. Ja. Mikä musta oli silleen niinku... Se oli niinku ihan oikea tarjous siinäkin mielessä, että Jenkeissä... Niinku kokonaiset Nessit menee sillä hinnalla usein. Joo. Toimivat. Niin mä myin sen sitten, oliko se nyt 25 eurolla vai 30? Pelkkä se konsoli. Joka ei välttämättä edes toimi. Niin. Se sanoi, että tän verran mä voin maksaa, kun kerran ei ole edes tietoa siitä, että toimiiko se. Mikä on ihan järjetöntä. Ja, et se niinku, vielä niinku on silleen, että joo, tää oli tämmönen niinku aika alhainen tarjous, että en mä nyt voi tästä tän enempää maksaa. Niin. Jos oikeesti ollaan siinä tilanteessa, että niinku, vaan sen takia, että se on Nessi, että se näyttää kivalla hyllyssä, siis se on 30 arvoinen, niin ei tässä on niinku, ei oo enää mitään järkeä. Mä oon siellä retropeliyhteisössä niin keskustellut niistä, tai katsellut, kun porukat, se on niinku, se on... niin kuin myyntipalsta, mutta siellä paljon myös niin kuin puhutaankin vaan. Että se ei ole mikään pelkkä myyntipalsta. Niin mutta siellä niin kuin katsoo, niin kuin, että 70. Mikä? Nessi. Joo, ja sitten tuossa oli... Se on nyt hävinnyt, ikävä kyllä. Mä olisin ihan mielelläni käynyt sellainen välillä velkaisen, varsinkin kun niillä oli Super Nintendo-pelejä. Että jos jotain halpaa olisi ollut, niin olisi voinut... napatakin, niin niillä oli vanhoja konsoleita, niin SNESi... Siis mikä? Se oli semmoinen liike, jota ei enää ole. Minkä niminen? Muistin, se oli tossa Kaisaniemessä. Ettei se ole vaan siirtynyt. Niin se voi olla... Olikohan niin, että se on Tapiolassa nykyään tai muuta? Eli käytännössä sitä ei enää ole olemassa. Niin kuin se on Tapiolassa. No siis... Joo, Helsinki... lähtöinen näkökulma, mutta siis... Oli vähän. Mutta se on eri kaupungissa, niin on silleen, että mä nyt kauppaan matkusta Tapiolaan. Niin kuin pelkästään kauppaa, että vois välillä vilkasta. Joo. Että mitä, koska siis kuitenkin seutulippu on 5 €. Joo. Kymppi siitä, että... Niin, kymppi siitä, että käy kattoo, että sattuisiko niillä ole jotain. Niin... Meidän on pakko kohta lopettaa jakso, koska mulla alkaa pää hajottaa. Joo, no me ollaan menty jo yli tunti, että ei siinä. Käydään nyt tämä keskustelu. Joo, käydään ihmeessä. Niin, niillä oli SNESi. Se oli 130. Joo. Okei, se varmaan oli silleen, että ne oli kattonut, että se kans sitä toimii ja siinä oli kaikki johdot ja niin, ties vaikka olisi vaan huolta. Niin. Mut silti! Pelkästä konsolista niin kun maksat saman verran, kun sä saat Pleikka 3 uutena kaupasta. Joo, mutta siinä on liikehinta. Siis, ja pitääkin olla, koska no joo, ne antaa siihen kyllä, mutta takuun. Mutta silti, Castoressa Nessi oli 50. Niin, nimenomaan. Siis, mutta sitä mä tarkoitin. No mutta joo, Castore on... Ja siis, jos vertaa siihen, että Castoresta sai kuukauden takuulla toimivan Nessin johdoillansa 50. Joo. Niin se, että sä oot saanut 30, ehkä jopa 25 tai 30 pelkästä
Nessistä ilman johtoja, josta ei edes tiedä, että toimiiko se. Joo. Kyllähän se nyt kertoo ihan... No siis kyllä mä siinä kohtaa sanoin, että okei, no ei se olisi tyhmä, joka maksaa vaan... Tai se, joka pyytää, vaan se, joka maksaa. Tai ethän sä nyt edes pyytänyt aktiivisesti sitä niin paljon, mutta... Mutta siis... Tota... Siinä on semmonen juttu, että... Vähän niinku... Niinku tota... Koska se Castore ei ole peliliike. Se on, siellä on satunnaisesti, on sisällä paljon pelejä. Siellä on aika paljon pelejä. Siellä on kyllä paljon, mutta tota, niiden pitää pelaa sen varman päälle siitä, että se kans lähtee sieltä, niin, koska muuten ne jää miinuksella. No mut kuitenkin, se on niinku, ei sekään ole musta mikäänkään fiksu hinta, niinku tollasesta, että niinku musta 20 olisi ihan käypä hinta. Siis kummasta? Nessistä. Nessistä, jos ei ole varma toimiksi. Ei vaan, jos Nessistä, joka on joka varmasti toimii ja jossa on... Jossa on piuhat. Se on, niinku sellaista hintaa, se on sellaista hintaa, mitä Jenkeissä näkee. Siis okei, täällä on vähemmän niitä. Et joo, ehkä vähän enemmän. Mutta kuitenkin, niinku, jos miettii, mitä sä ostat 30 vuotta vanhaa teknologiaa, joka saattaa hajota millä hetkellä hyvänsä. No joo. Niin, on se totta. Et mistä muusta sä maksaisit niin paljon niin vanhasta teknologiasta? Okei, putkiradioista maksetaan aika hyvin, koska niistä tehdään kaiuttimia. Joo. Tai siis vahvistimia. No mä maksoin siitä Pleikka kakkosesta 4 ohjaimella virtajohdolla. Puuttu toi AV-johto, mutta... Niitä nyt on, mistä vaan. Joo, ja Pleikka ykkösen, kakkosen ja kolmosen johto on sama. Se on sama, joo. Siitä annan pisteet tosiaan, koska Xboxilla taas ei ole sama. Ja sitten ei oikeastaan millään olla Nintendokaan konsoleilla, vaikka niitä on niinku tuhoton määrä. Joo, se on kyllä hyvä. Ja siis, niin se, mä maksoin 30 siitä. Siis tällä hetkellä mä oon sanonut puhujan kulmassakin, että jos haluaa oikeasti retropelata, niin nyt kannattaa ostaa Pleikka 2 tai alkuperäinen Xboxi, koska ne on halpoja ja niiden pelit ei maksa mitään. Että siis, ja niitä on koska niitä on paljon liikkeessä tällä hetkellä. Mm. Että jos katsoo justiinsa, ei niin, että Castore nyt on be all and end all of liikkeet, mutta se on musta hyvä, niinku, se on aika hyvä paikka, mistä voi verrata niitä hintoja, mitä tommonen paikka, joka kuitenkin antaa kuukauden takuun ja joka idea on tehdä voittoa. Joo. Niin paljon ne myy, niin siis Pleikka 2. Pleikka 2. Siellä tarvii maksaa 25 €, muistaakseni. Joo. Tuollaisesta paksusta. Joo, 25 € paksusta, 29 flätistä tai slimistä. Niin, mikä on siinä hassua, koska toi paksuhan on parempi, kun siinä on Pleikka 1 sisällä myös. On slimmissäkin. Onko slimmissä? On. Okei. No, mun mielestä. Mut kuitenkin, musta silloin niin puhutaan sellaisista edes niin jollain tasolla järkevistä hinnoista. Sama se alkuperäinen Xbox, mutta niitä pelejä ei ole niin kauheasti liikkeellä. Alkuperäisen Xboxin? Niin. No joo, ei hirveästi. Mut siis Pleikka 2 muutenkin siis... Niitä on ihan tolkun, jokaisella. Silloin enemmän pelejä julkaistu kuin millekään muulla konsolille. No en ihmettele. Se on... Viimeinen peli, joka tuli Pleikka 2:lle, oli FIFA 14. Joo. Mut se onkin niinku ylivoimaisesti suosituin konsoli kautta aikojen. Niitähän on myyty aivan. Katsotaas paljon niitä on myyty. Mut siis se oli läppä, kun mä katoin tori.fi:ssä, niin porukka myi vanha Xboxia. Niin... Siis... Se ei ole todellakaan tyhmää. Musta se vaan on niinku merkki siitä, että kaikilla ei mennä niinku viimeisimmän tekniikan perässä, joka on nyt sinänsä ihan hyvä. Mä ite en oo sitä kategoriaa, jotka niinku käyttäis edelleenkin konsoleita niin johonkin muuhunkin kuin pelaamiseen. En mä kuvitteliskaan, että mä surffaisin jossain netissä Pleikka 2:lla. Mutta taas... Pleikka 3:sta mä käytän Blu-ray-sotkimaa. Joo, no mut siis se on ajankohtainen, mut siis niinku en mä käyttäis nyt Pleikka 2:sta DVD-soittimena, koska ei se osaa skaalaa Full HD:llä. Tai siis se ei osaa skaalata tommoselle sitä niinku DVD:tä kunnolla. Kun taas Blu-ray-soitin itse.
Niin, no siis Pleikka 2 haiskalla on mitään. Ei myöskään niitä pelejä. Joo. Ne on tällä munkin 32-tuumaisella näytöllä, jos niitä katsoo tällaisella tietokonenäyttöä etäisyydeltä, niin ne on aika rujon näköisiä kyllä ne pelit. Joo, no meinasin oksentaa siitä tota peligrafiikasta, kun mä löin 46-tuumaisen Pleikka 2 komposiitilla. Joo. Eli yhdellä värillä. Mutta tota... Joo, sit arvaatko kuinka monta Pleikka 2 on myyty? Ja tää luku on 3 vuoden takaa, ja siis näiden myynti lopetettiin. Näiden myynti lopetettiin 2 vuotta sitten. Elikkä tässä on vuosi puuttuu. Mut sit varmaan nyt ei kauheasti ollut myyntiä enää siinä vaiheessa. Kuinka monta miljardia? No ei nyt sentään miljardia. No, olisiko... Olisiko joku... 70 miljoonaa. 155 miljoonaa. Ihan jäätävämmä. Katsoppa paljon on sitten Xbox Originali. Sitähän ei myyty. Xbox 360 oli se mikä... Löi sillä. Niin. Katsotaan se Xboxia. $24 miljoonaa. Siis... 24. Joo, mut siis Pleikka 2:han löi niinku... Ei silloin. Katsotaan paljon Viita. Viita taitaa olla se seuraavaksi myydyin konsoli. Mut niin siis siinä myynti-ilmoituksessa joku myi sitä vanhaa Xboxia, niin sanoi, että joo, nykypäivänä on enemmän käyttänyt sitä valokuvien katseluun ja elokuvien katsomiseen DVD:ltä. Niin, mikäs se, jos se toimii sille siihen käyttöön? Joo, ei siinä sinänsä mitään. Mutta niin kuin sä just sanoit, että se on ihan hirveän näköistä nyky-TV:ltä. Niin. Ja siis... Niin se vaatii sen putki-TV:n tyyliin, että sä pystyt... Silloin kun mä olin opiskelemassa ja asuin asuntolassa, niin silloin oli tosi jännää, kun yksi, joka oli siellä asuntolassa, niin se oli tuonut sinne Xboxinsa, alkuperäisen Xboxinsa, ja siltä pystyi katsoa DVD:tä. Ja siis yksi syy, miksi PlayStation 2 myi silloin niin hyvin, on se, että se maksoi saman verran kuin DVD-soittimet. Mm. No niihän oli... Pleikka 3 oli vähän sama. Joo, silloin kun se tuli. Blu-rayn kanssa. Joskin mä luulen, että se ei ollut yhtään niin kova myyntivalti, koska Blu-rayilla ei ole missään vaiheessa ollut niin suurta merkitystä kuin DVD:llä. Eikä varmaan tule koskaan olemaan. Ei, mutta kyllä porukat osti Blu-ray, tai sitä sen takia, että... Osti. Mutta ei samassa määrin kuin... Ei, koska Blu-ray-soitin ei ole samanlainen pakko-ostos kuin DVD-soitin. Ei. On. Koska niin kuin, hyppäys VHS:stä DVD:hen oli jotain niin käsittämätöntä. Muistan silloin, kun ne tuli, ja siis vähän harvoin hyppään ihan uusimman teknologian mukaan, mutta DVD oli mulle välittömästi sille, tollasen mä haluun. Ja mä ostin mun kesätyörahoilla mun DVD-soittimissa, maksoi 244 €. Ja se oli aika halpa. Oikeesti? Joo. Mut se oli hyvin varhaisia DVD-aikoja. Et se oli niinku, se oli semmoista aikaa, että sit mä menin niinku kauppaan katsomaan, mitäs uusia DVD:itä on tullut. Joo. Et kun on varsin musiikki-DVD-puolella oli silleen, että sä tiesit suunnilleen kaikki, mitä on ilmestynyt. Joo. Et ei se samalla tavalla, mut siis... Viita on myyty 101 miljoonaa. Ja paljon sitä Pleikka 2 oli myyty? 155. No on siinä aika iso ero silti, mutta... Keskenään meinaa. Kyllä. Nyt mä en jaksa enää pelaa. Ja mun mielestä se oli niin kun... Musta se oli justiinsa silleen, että... Justiinsa silleen, että ne on niin kun myydyin ja toisiksi myydyin. Joo. Mut
Vitsi, mun on pakko vielä fiilistellä. Mä ostin, kerroinko mä, että mä oon ostanut Wii? Ei sä oot nyt hommannut Wii. Joo, mä hommannut tosiaan sen takia tässä on täytynyt vähän miettiä rahan käyttöä, koska tuli jo hommattu Wii, Xbox Original, Pleikka 2 ja sitten niille vielä pelejä. Plus sitten mä kyllästyin PlayStation Vitaan, joten mä vaihoin sen 3DS XL. Eihän sä hommasit 3DS. Joo. Mä oon kattonut, että DSi XL saisi nyt aika halvalla, mutta sit mä oon todennut, että no kun se tamperi, kun konsolissa ei maksa pelkästään helvetistä konsolit, vaan sinne pelitkin maksaa ihan järjestelmästi. Joo, siis pelit on 30 niinku käytetty. Niin. Ja ja käytettynä saat maksaa jopa enemmänkin kuin 30 peleistä. Mut niin mä vaihoin sen sitten päittää. Joo. Se oli ihan tyytyväinen. Mut siis se, miksi 3DS, niin on ainoastaan sen analogitahtin takia. Ei muun takia. Okei. Myydyin on PlayStation 2. Tosiaan 155 miljoonaa. Joo. Suunnilleen vähän enemmän. Mä jätän käsikonsolit pois. Niin seuraavaksi myydyin on PlayStation 1. Ai, viin jälkeen? Ei, vaan PlayStation 2 jälkeen. Aha, et sitä on myyty enemmän kuin Wii. Joo, 102,5 miljoonaa. Ja sit tulee Wii, sitä on myyty 101,5 miljoonaa. Niin se nyt ei oo niinku suhteessa niin hirveä ero, vaikka on nyt miljoona konsolia ihan järjetön määrä. Mutta siis, mut siinä välissä on DS ja alkuperäinen Game Boy. Joo. DS on myyty 154 miljoonaa ja Game Boyta on myyty 118,5. Joo. Game over, olisiko se sitten tässä? Proffa ei kestä enää puhua. Mutta joo, jos haluatte mennä retropelaamiseen mukaan, niin hankkikaa paljon rahaa ja sitten hankkiutukaa niistä eroon. Ostamalla retropelejä, koska ne on ihan, se on ihan perseestä. Joo, näin se vähän on. Eikö se ole hyvä kohta lopettaa? Kyllä. Perseestä on. Oh.